No niin. Saanko teiltä vähän silitystä? Joo. Tähän Se pelkää mitä? pallette. Mä löin sitä yhdellä pää. Voikin pelottais sen jälkeen. Onko se edes ollut nähnyt ketään muuta? Puinen perässä. Huinea pitää koko ajan vähän painuta. Meilläkin on tänään poroa. Porokeristys. Porokeristys. Mä voin tekee sen jo... Mä kävin siellä, mä en nähnyt sitä, mä oon sokea. Tossa se on. Mutta tosi tää ei oo kyllä ihan niin hyvä kartta tolla uusi vanha tylsymys. Mut se on mobility-hahmo, niin periaatteessa tää ei pitäis olla... Ei tää huonokaan. Trapperille tais kyllä painajainen. Olen ikkuna. Pyörikö se siinä sun lähellä? Missä pyörii? Se tulee suoraan teidän luokoudulle. Eli Se ei osaa muuta kuin jossain. katsella koukkuja. Sä oot kiusannut sitä. Oli molemminpuolista kiusaamista. Löysikö hän uuden rakkauden? Maybe.